Jaha, siinä olisi yömaha. Kello on noin, joo. Akku sinne. Tulpit on irti. Mä kiipeen sen, mä pistän sinne akun. Näytetään teille kohta, tätä on korjattu. Tää ei ole enää lytyssä. Sori, kuuluu kauheita räminää kolinaa. Vanerit ei ole vielä lattiassa, kun tää on ollut tuo hitsarilla tämä laitos. Ja nyt miksi et itse? No en. Eiköhän se ole ammattimies on ammattimies aina. Että kyllähän kai minäkin sen olisin saanut tehtyä, mutta en tällä vuosikymmenellä. Kyllähän minä sen alumiinin hitsattua saan, mutta en mä nyt niin hyvä ole. Pistetään tänne patteri. Ja niin. Katsotaan paukut sieltä. Mä kerron pikkusen tarinaa nyt siitä sitten samalla. Tämä kyseinen vene on niin kuin kovia kokenut, sanotaanko näin. Ja sitten semmonen juttu, että missähän meidän päävirta avain on. Sen kun vielä löytäisi, niin olisi oikein hyvä. No, katsotaan. Veneen avaimetkin mä jo laitoin johonkin, mihinkäs mä ne pistin. Käestäni. Pieni hetki. Voi että on lämmin. Ei saa valittaa. Tää on kivaa kun on lämmin. Tähän vaan tottuu siinä kohtaa kun tulee pakkaset. Noin. Siinä olisi ensimmäinen. Jaha. No perkele, sehän nyt kauan taas toimi se. Mikä? No. Mikäs perkele tätä nyt vaivaa? No niinpä tietenkin, no. Sanotaanko näin, että Yamahaksi ihan helvetin hyvät paineet. 9,5. On hioutunut tiiviiksi. Niin, palatakseni tähän koneeseen. Niin tarina kertoo, täällä oli tuo alhaalla oli vedenotto ritillä semmonen sihti, se on mennyt johonkin hukkaan. Niin sinne oli laitettu semmonen messiverkko rautalangalla. No tiedätte mitä siinä käy. Ei ihan kauheasti toi vesi kierrä. Ja siellä sama juttu. 9,5. Ja kaasukahva on tyhjäkäyntiasennossa. Moottorin pitää saavuttaa ihan silläkin asennolla läppien, kun on tyhjäkäynnillä, niin ne puristuspaineet, eihän se käy, jos eihän sitä täysillä pistetä käymäänkään. Mutta joo, näistä asioista voidaan taas olla 16 eri mieltä. Mä en jaksa kinata kinaajien kanssa, mutta katsotaan onko siellä nyt äänet siellä. On siellä. Näkyisikö se tossa tollain hienosti? En tiedä, koitetaan. Kyllä, tasan 9,5 joka reijässä. Sen puolesta on kunnossa kyllä tämä pannu. Eikä tää näytä siltä, että olisi lämminnyt. Niin päästään tähän asiaan. Niin sehän ei ole oikein niin kuin saanut vettä ja se on käynyt vähän lämpöisenä kuulemma. Niin ne on kaatanut välillä ämpärillä vettä päälle, kun se on ollut niin kuuma. Onhan se tietysti konsti sekin. Sitten
Katsotaan kipunat ja mulla on tuo kyllä sellainen vehjekin, millä sen näkisi, mutta katsotaan nyt näin. Ja sit mä lyön sinne vähän gasoliinia ja vettä ja lyödään se käymään. Jos ei ole mitään sähkövikaa, niin tämähän lähtee tästä ja säätöihin ja sillain. Joo, sillain on, että jos sieltä sihti puuttuu tuolta alhaalta koneesta, niin älkää nyt hyvä ihmiset laittako sinne mitään verkkoja, kun se verkko on tuon vedenoton edessä. Semmonen metalliverkko oli kiepautettu tuon koko perän ympäri. Niin kun tulee vauhtia, niin se verkkohan estää sen veden menemistä sinne tonne imukanavaan. Ei oikein toimi. Sehän on sellainen ottava se rauta kuin se muovi, mikä siinä on tuossa vedenottoreijässä. Se vähän niin kuin parantaa sitä nousua sinne, sen veden nousua. Mutta joo, tämmösiä kaikkia mä kurkkaan ton koneen liittimenkin vielä, että se on ihan, joo. Ei sielläkään ollut mitään ihmeellistä. Mä katon siihen nyt tankiin ja katon noin kipunat ja toi vähän hörhöttää kans. Se on taas sitä pientä kaikkea. Nonni, siellä on vesi kierrossa ja silmät on kierrossa ja hiki valu. Voitteko uskoa, että valu? Kyllä kai. Jaha. Taas on meillä virra poikki. Tää on nyt tätä kikkailua. No niin, tietenkin. Pistetään ne nyt takas päälle, niin josko se siitä helpottais. Ryppy toimii. Kipinä tuli. Tavarat lentelee. Mulla on ongelma täällä akulla, kun mulla on päävirtakytkimen avainta. Se on jossain kateissa, eikä mulla ole tohon sopivaa, niin tarvitsee varmaan vaihtaa noin piuhat. Ryyppy päällä käy, että se tarvii vähän kaasarijumppaa vissiin tää vehje, tai sit siellä on säädöt ihan mettässä. Vettä en tiedä kiertääkö. Bensaa ruiskii ylitse jostain. Tulvii ylin kaasari oikein kunnolla. Kyllä, tämä kuntoon saadaan, ei mitään. Ei mitään hätää meillä. Joo, otetaan siitä kaasarit auki ja putsataan ja sitten siipipyörä uusi ja sen sellaista. Kaasareiden irrotusta en nyt näytä, kun ne on näytetty niin 100 kertaa, että kuinka ne lähtee. Tulpat sinne uudet ja sitten lyödään se säätöihin. Sen voi käydä vaikka ajaan sitten sen verran ainakin sitten, kun se on kunnossa, että se varmaan pelaa. Pientä pesua se vielä kaipaa, joo, ja ylin kaasari tulvi oikein huolella. Katsotaan, joutuuko vähän ottaa osaa, mutta kone toimii kyllä, siinä ei ole mitään. Se kävi jo tossa ihan nätisti. Ei mitään. Vesi ei kaiketi kauheasti kiersi. Tai siis kiersi, mutta ei ainakaan lentänyt pihalle.
asti joka reiästä. Kai se noilla läpillä sinne vesi nousee, mutta kai se sen pumpun vaatii. Joo. Kurkataan vielä toi keula on paikattu, niin kuinka se tehtiin, niin katsotaan tästä sitten lisää seuraavassa jaksossa. Mennään kurkkaan. Sen näköinen siitä tuli ja tässä on nyt muutama kuva siitä, mitenkä se tehtiin tää homma. Se oli sen verran solmussa, että sieltä otettiin köliraudat ja toi päälirauta pois, kaikki poikki ja pala pois ja tehtiin uudet ja hitsattiin siihen sitten ihan kokonaan toi keula uusiksi. Sellainen siitä tehtiin. Semmonen. Minä jatkan tän kanssa, niin katsotaan sitten taas lisää. Se on moro.